Una roskeskivi kojikalon, iloinen, että teitä näkin runsaasti. Kun minä olin sitä mieltä, että ei kukaan ehdi tänä iltana, kun on niin paljon muita kiireitä. Minun oli myöskin suuri ilo, että sain nyt olla mukana, kun tämä rakas veli Tiainen oli täällä. Hän on pari kertaa aikaisemmin kuulemma ollut, minulla ei ollut tilaisuutta olla yhdessä hänen kanssaan. Me tapasimme joskus vuosia sitten toisemme hyvin merkityksessä merkeissä. Hän istui siellä Kouvolan telttakokouksessa, minä en tuntenut miestä. Ja Jumalan henki ilmoitti minulle vaan, että täällä on sellainen ja sellainen henkilö. Ja hän oli saanut aikaisemmin jo ilmestyksen ja näin me sitten saimme kohdata toisemme rukouksen merkeissä. Ja olen sen jälkeen aina iloinen, kun olen tavannut tämän veljen, kun tiedän, että hän on saanut säilyä terveenä ja Herra on häntä käyttänyt ja siunannut. Ja minä sydämestäni suosittelen teille tätä levyä. Niin kuin kuulitte, niin Herra on antanut hänelle paitsi nuo arvomerkit, niin myöskin hyvän laulun äänen, eikö niin? Aamen, kiitos Jumalaa. Joo, Jumala siunatkoon veljen. Ja tervetuloa aina uudelleen meitä peljettimään. Nyt me avaamme jälleen Raamattumme tässä tämän vuoden viimeisessä Raamatun tutkistelussamme. Ja avaamme ilmestyskirjan 5. luvun ja luemme sieltä alusta aina se 10 jaetta. Ilmestyskirjan 5. luku. Ja minä näin valtaistuimella istuvan oikeassa kädessä kirjakäärön. Sisältä ja päältä täyteen kirjoitetun 7 sinetillä suljetun. Ja minä näin väkevän enkelin, joka suurella äänellä kuulutti, kuka on arvollinen avaamaan tämän kirjan ja murtamaan sen sinetin. Eikä kukaan taivaassa, eikä maan päällä, eikä maan alla voinut avata kirjaa, eikä katsoa siihen. Ja minä itkin kovin sitä, ettei ketään havaittu arvolliseksi avaamaan kirjaa, eikä katsomaan siihen. Ja yksi vanhimmista sanoi minulle, älä itke, katso. Jalopeura Juudan sukukunnasta, Daavidin juuri Vesa, on voittanut niin, että hän voi avata kirjan ja sen 7 sinettiä. Ja minä näin, että valtaistuimen ja niiden 4 olennon ja vaniten keskellä seisoi karitsa ikään kuin teurastettu. Sillä oli 7 sarvea ja 7 silmää, jotka ovat ne 7 Jumalan henkiä, jotka laitettu kaikkeen maailmaan. Ja se tuli ja otti kirjan valtaistuimella istuvan oikeassa kädessä. Ja kun se oli ottanut kirjan, niin ne 4 olentoa. Ja 24 vanninta lankisivat karitsan eteen, ja heillä oli kanteleet kullakin, ja heillä oli kultainen maljat täynnä suitsutuksia, jotka ovat pyhien rukouksen. Ja he veisasivat uutta virttä, sanoen, sinä olet arvollinen ottamaan kirjan ja avaamaan sen sinelle, sillä sinä olet tullut teurastetuksi, ja olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista ja kielistä ja kansoista ja kansanheimoista. Ja tehnyt heidät meidän Jumalallemme kuningaskunnaksi ja papeiksi. Ja he tulevat hallitsemaan maan päällä. Aamen. Johannes, niin kuin varmaan jokainen, kun Raamattu on tutkinut ja tuntee, oli joutunut uskonsa takia eräälle saarelle, jonka nimi oli Patmos. Siellä Herra lähestyi ja ilmestyi hänelle, niin kuin Johanneksen ilmestyskirja 1. luku meille kertoo. Hän näki Jeesuksen aivan hänen loistossaan ja persoonassaan, ja kun hän näki, niin hän kaatui maahan, sanotaan siellä, aivan kuin kuolleena. Mutta Herra Jeesus pani kätensä hänen päälle ja sanoi, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Sitten hän sai sanoman 7 Aasian seurakunnalle vietäväksi ja lähetettäväksi.
Ja kun tämä sanoma oli saatuna, niin sen jälkeen edelleen alussa hän sanoi, minä näin ja katsoin, taivaassa oli ovi avoinna. Hänen aivan niin kuin siirrettiin sitten täältä maan päältä näiden seurakuntien keskeltä katselemaan niitä valtavia näköaloja, joita Herra näytti hänelle. Ja kun hänet temmattiin, niin hän sanoo toisessa jakeessa, ja minä olin hengessä, ja katso, taivaassa oli valtaistuin, ja valtaistuimella oli istuja. Siis hänet siirretään hengessä pois tästä näkyvästä maailmasta näkymättömään maailmaan, ja hän sai nähdä paljon tulevia asioita. Ja erikoisesti tässä 5. luvun alussa kerrotaan meille, kuinka hän näki kirjakäärön valtaistuimella istuvan oikeassa kädessä. Ja se oli päältä ja sisältä kirjoitettu täyteen, mutta se oli 7 sinetillä lukittu. Ja kun Johannes katselee tätä kirjakääröä, ja kysyttiin, kuka on arvollinen avaamaan tämän kirjan ja murtamaan sen sinetin. Ja kun ei näyttänyt ketään olevan, ei taivaassa eikä maan päällä, silloin Johannes itki, niin täällä sanotaan, ja minä itkin kovin, sitä ettei löytynyt ketään. Mutta kun hän siinä itkee, niin hän kuulee äänen, yksi vanhimmista sanoi hänelle, älä itke. Katso, jalopeura Juuden sukukunnasta, Daavidin juurivesa, on voittanut, niin että hän voi avata kirjan ja ne 7 sinettiä. Tänä iltana haluaisimme erikoisesti pysähtyä juuri tämän 5. jakeen johdolla, katselemaan, mitä todellakin merkitsi tuo, että hänellä oli valta avata kirjakääry, ja mitä merkitsi tuo sana, kun sanotaan, ja hän on voittanut. Ja myöskin, kun sanottiin, että hän on jalopeura Juudan sukukunnassa, Daavidin juuri vesa. Kun Johannes katseli kaikkia tulevia asioita, niin sanotaan hänen, hän itki. Kun tänä päivänä luomme katseemme maailmaan, niin uskon, että jokainen ajatteleva ihminen ymmärtää, että olemme jälleen tulleet eräseen maailman historian ehkä suurimpaan taidekohtaan. Eräs tunnettu poliitikko sanoi joku päivä sitten radiopuessaan, että me olemme suorastaan siirtymässä aivan uuteen ja toiseen aikakauteen. Ajatella ihmiset, poliitikot, jotka eivät usko Raamattua eikä halua edes kai siihen tutustuakaan, ainakaan monet heistä, kuitenkin myöntävät, että maailma elää tällä hetkellä sellaista aikaa, että toiseen maailmaan, toisenlaiseen elämän olotilaan on nyt maailma siirtymässä. Olemme yrittäneet monta kertaa osoittaa, että näin todellakin tulee tapahtumaan ja näin todella tapahtuu. Mutta ihmiset eivät yleensä halua kallistaa korvansa, kun elämä on niin mukavaa olluna, kaikki on ollut niin hyvin ja kaikki on mennyt niin mukavasti. Ja kun on saarnamiehiä ja sanan julistajia, jotka sanovat, että rauha, rauha, ei mitään hätää, niin on niin mieleistä tällainen puhe. Mutta kun nyt jo vähän aavistelemme, että mihin ollaan menossa, mitä on tulossa, niin jotain alkaa ihmissydämissä herätä. Ja ensinnäkin herää kysymys, mitä todellakin tulee tapahtumaan, mitä on odotettavissa. Minä uskon, että se mitä Jeesus sanoi Luukkaan evankeliumin 21
kun hän sanoo jakeessa 25 ja 6 näin. On oleva merkit auringossa ja kuussa ja tähdissä ja ahdistus kansoilla maan päällä ja epätoivo, kun meri ja aallot aukaa. Ja kun Raamattu puhuu merestä ja aalloista, ei ole kysymys Atlantin aalloista, eikä Tyynen valtameren aalloista, eikä Suomenlahden aalloista, vaan on kysymys kansoista, kansanmassoista, joukoista. Ja sanotaan, että sen takia on ihmisillä epätoivo, kun meri ja aallot auhaa, ja ihmiset menehtyvät peljätessään ja odottaessaan sitä, mikä maanpiiriä kohtaa, sillä taivaiden voimat järkkyvät. Ei kai tarvinne toistaa meidän tänä iltana näiden sanojen vakavuutta, vaan todeta varmaankin vain sen tosiasian, että nyt jos koska ihmiskunta on lähestymässä näitä päiviä, ei vaan media-aallot, ei vaan valtakunnat pauhaa, vaan myöskin näemme pian myöskin luovakunnan aivan kuin järkkyvän ja kaiken sen tapahtuvan, mitä tänne Jeesus on maininnut. Ja sitten vielä sanottiin 28, mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne, nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Nämä sanat Herra Jeesus aivan kuin osoitti omillensa ja sanoi, että kun te näette tämän kaiken, älkää antako masennuksen, älkää antako epätoivon, älkää antako tämän nykyisen tilanteen masentaa mieltänne, vaan sen sijaan kohottakaa katseenne, nostakaa päätänne, tietäkää, että teidän lunastuksenne päivä lähenee. Ja kun Johannes täällä katseli kansa murheellisena sitä, ettei kukaan kyennyt avaamaan kirjakäärön 7 silettiä, niin hänelle sanottiin, älä itke, katso. Häntäkin kehotettiin katsomaan. Ja en tiedä, minkä tähden Jumalan henki on erikoisesti minulle puhunut tästä Raamattutunnista, juuri osoittaakseni tänä vuoden viimeisessä Raamattutunnistamme, että meidän tulisi ojentautua ja todella katsoa minnekään. Geneveen, jos alkaa idän rauhankonferenssi, vai katsoako YK:hon, jossa maailman mahtavat ovat neuvottelemassa. Kuule, muista vielä kerran minä sanon, että ei sieltä, vaikka ne hyvää tarkoittaa, ei tule sittenkään hyvää. Ei maailma voi enää parantaa, se on ajanut itsensä niin pahaan solmuun. Ei ole paljon toivoa idän rauhasta, eikä ole paljon toivoa muidenkaan maailman kansakuntien rauhasta. Kaiken tämän me vaan toteamme, maailma on nyt ajautumassa Raamatun profetioiden lopulliseen täyttymiseen ja antikristuksen ilmestymiseen. Mutta sitä ennen on Herra luvannut kansalleen, katso ja nostakaa päänne, sillä teidän lunastuksenne hetki lähenee. Ja arvaan, että kun nyt tässä tilanteessa olemme ja elämme, niin ehkäpä on juuri erikoisen tärkeä meidän pysähtyä juuri tämän jakeen johdolla tutkimaan vähän, mistä on kysymys ja mitä meidän tulisi katsoa. Kun täällä sanottiin, älä itke, katso, jalopeura Juudan sukukunnasta, Daavidin juuri pesä. Minä erikoisesti pysähdyn ensinnä tämän ajatuksen eteen, että Jeesuksesta käytetään tällaista sanontaa. Katso, jalopeura Juudan sukukunnasta, Daavidin juuri pesä. Hän on voittanut. Jos me avaamme ensimmäisen Mooseksen kirjan 49, ja me katselemme siellä tuota patriarka Jaakobin siunausta, kun hän siunasi näitä 12 poikaansa, jotka muodostavat
toisen puolen niistä 24 vanhimmasta, jotka siellä valtaistimen edessä ovat. Nimittäin siellä on Israelin puolelta 12 ja Uuden liiton seurakunnan puolelta on 12 apostolia. Ja nämä yhteensä muodostavat 24. Ne 4 olentoa on, muistakaa, ne kerubit, joista on edellisissä raamattotunneissamme katselleet ja todenneet. Täällä 49. luku sanotaan tällä tavalla jakeessa 8. Juuda, sinua sinun veljesi ylistävät, sinun kätesi on viollistesi niskasessa ja sinua kumartavat isäsi pojat. Juuda on nuori leijona, saaliinta olet poikani noussut. Hän on asettunut makaamaan, hän lepää kuin leijona, kuin naaras leijona. Kuka uskaltaa häntä häiritä? Ei siirry valtikka pois Juudalta, eikä hallitsijan sauva hänen polviensa välistä, kunnes tulee hän, jonka se on ja jota kansat tottelevat. Tämä patriarkka, tämä Jaakob, mies, joka oli jo menettänyt näkönsä, kuitenkin siellä siunatessaan 12 poikansa, erikoisesti kun Juuda tulee hänen luokseen, niin hän näkee valtavia näkyjä. Hän näkee ensinnä nuoren jalopeura. On valtavaa nähdä, että Juuda oli todella nuori jalopeura. Ja niin kuin täällä sanotaan, joka on asettunut makaamaan, lepää kuin leijona, kuin naaras leijona, joka uskaltaa häntä häiritä. Ja olen joskus sanonut, on olemassa erilaisia eläimiä, joilla on erilaisia luonteen ominaisuuksia. Esimerkiksi kissalla, niin kuin te tiedätte, niin sillä on sellainen ominaisuus, että tavallisesti se tykkää lämpimästä ja nuolee aina itseänsä. Heti kun se vaan pääsee, niin se alkaa nuolla itseänsä. Ja mä sanon, että joskus tapaa tällaisia ihmisiä, joilla on tällainen luonteen piirre ja ominaisuus, että he ovat aina kiinnostuneet itsestään. Aina nuolevat itseään ja kehräävät, jos niitä toinen sylittää vallankin myötä karvaa. Mutta vedättäisiin vasta karvaa, niin tiedät, että töpäisee ja purasee tai repäisee. Mutta Juuda ei ollut kissaan verrattava, vaan leijonaan. Sitten on kyllä olemassa toinenkin eläin, ja sen nimi on koira. Sillä on kansa oma ominaisuutensa, ja sanotaankin, että koiran tehtävä on haukkua. Se haukkuu aina toiseen, se itseään koskaan, mutta toisiaan. Ja joskus tapaa tällaisiakin ihmisiä, että niillä on oikein erikoinen luonteen ominaisuus, että niiden aina täytyy saada haukkua jotain. Niillä täytyy olla aina jotain, jota ne kaluaa. Esimerkiksi kun minä ajattelen ateistia ja Jumalan kieltäjiä, niin minulla on se käsitys, että niiden luonteen ominaisuus on, kun ne aina kalvaa pyhiä asioita. Että niiden täytyy saada sitä kalvaa, kun niillä on rauhaton omatunto. Niin kuin se mies, eräs mies täällä oli sanonut aina uskolle venelle, kun sanoi, että mitä ihmettä, jos sinä et usko kertaa olevan Jumalan ja taivasta ja helvettiä, niin mitä aina sinä joka päivä niin kalvaat näitä asioita? Anna olla rauhassa. Ja sanoi, antaisinhan minä ollakin, mutta se ei ole minun rahassa. Että se mies tunnusti rehellisesti, että nämä asiat eivät antanut olla hänen rauhassa, ne täytyy kalvaa. Mutta leijona. Teillä on varmaan ollut tilaisuus joskus katsella leijonaa. Ja kerran Kööpenhaminan eläintarhassa katselin, kun pieni poika kävi seipään kanssa sinne sohimaan leijonaa, niin se pari kertaa katsoi vaan hyvin halveksivasti. Jaikon sillä oli halveksiva katse, ja sitten se nosti päänsä, ja se katseli kauas. Vaikka oli paljon ihmisiä ympärillä, niin ei tullut mieleenkään, että se olisi ihmisistä ollut kiinnostunut, vaan se nosti päätänsä ylös, ja se katseli kauas. Ja tällä Juudaan verrataan jalopeuraan, joka on nuorilla jalopeura, joka on saalilta noussuna. Kun tuo leijonat saivat lihapalan käsinsä, kämmeninsä väliin, minä sanoin, että niitä ei ollut hyvä mennä nappimaan siellä.
Siinä oli kuule hyvin huonot oltavat, jos sitä olisi mennyt ottamaan pois, niin ymmärrän. Ja nyt täällä on meillä ihana kuva, joka on Jaakobin kautta tuotu esille, mutta samassa yhteydessä on sanottuna, ei siirry valtikka pois Juudalta, eikä hallitsijansa vaan polviensa välistä, kunnes tulee hän, jonka se on ja jota kansat tottelevat. Otetaanpa sitten Matteuksen evankeliumin toinen luku. Ja katsellaanpas, mitä sinne on kirjoitettu. Matteuksen evankeliumin toisessa luvussa. Ja luemme sieltä vaan muutaman jakeen. Kolmannesta jakeesta alkaen. Kun kuningas Herodes sen kuuli, hämmästyi hän ja koko Jerusalem hänen kanssaan. Ja hän kokosi kaikki kansan ylipapit ja kirkonpitäjät ja kyseli heiltä, missä Kristus oli syntyvä. Ja he sanovat hänelle, Juudean Betlehemissä, sillä näin on kirjoitettu profeetan kautta. Sinä Betlehem, sinä Juudan seutu, et suinkaan ole vähäisin Juudan ruhtinaisten joukossa, sillä sinusta on lähtevä hallitsija, joka kaitsee minun kansaani Israelia. Tämä profetia, jonka nämä kirjanoppisineet antoivat Herodekselle ja lukivat hänelle sieltä, oli profeetta Miikan kautta ennustettuna. Ja se löytyy Miikan 5. luvun ensimmäisissä jakeissa. Miikan 5. luku 1. jae. Mutta sinä Betlehem, Efrata, joka olet vähäinen olemaan Juudan sukujen joukossa, sinusta minulle tulee se, joka on hallitseva Israelissa, jonka alkuperä, kuten tarkkaan, jonka alkuperä on muinaisuudesta iankaikkisista ajoista. Tämä profetia tuli Miikan kautta noin 700 vuotta ennen Kristuksen syntymää. Minä vaan kysyn, ystävä, oletko jostakin kuullut suuresta tiedemiehestä tai jostakin muusta kuuluisasta miehestä, diktaattorista, sotapäälliköstä tai muusta, josta olisi jo ennustettuna vuosisatoja ennen? Ei edes Konfusiuksesta, ei edes Buddhasta, eikä Muhammedista, eikä muistakaan näistä idänuskontojen perusteista ole kukaan ennustanut etukäteen. Mutta Kristuksesta on ennustettuna vuosisatoja ennen. Profeetta Miika sanoi 700 vuotta ennen, että sinä Betlehem, sinä Juudan seutu, sinä olet todella näkevä tämän valtavan kokemuksen ja näyn. Sinusta tulee se, joka on hallitseva Israelissa, jonka alkuperä on muinaisuudesta iankaikkisista ajoista. Näin varma profetia oli tullut, ja nyt kun Jeesus oli syntynyt, niin se profetia luettiin ja todettiin, että tämä sana oli nyt toteutunut. Sitten jos avaatte Hebreaskirjeen 7. luvun, ja luemme 14. jakeen. Hebrealaiskirjeen 7.14. Onhan tunnettua, että meidän Herramme on noussut Juudasta, jonka sukukunnan pappeudesta Mooses ei ole mitään puhunut. Mooses oli Leevin sukukunnasta. Mutta Juudan sukukunnasta hänellä ei ollut näkyä. Ei hän osannut puhua, että Juudan suvusta tulisi pappi. Ja sen takia Kristus, kun hän tuli maailmaan, hänen täytyy olla myöskin pappi ja papillista sukua. Mutta koska pappeus polveutui leeviläisistä, ja hänen sukunsa ei polveutunut leeviläisestä, vaan Juudan suvusta, niin hänellä täytyy olla toinen tausta tähän pappeuteen. Ja siitä apostoli sanoi täällä, että hän on pappi Melkkiseedekin järjestyksen mukaan. Siis Hebreaskirjeen 7,
ja 17. Siis oli toinen järjestys, ja se oli Melkisedekin järjestys. Hän oli sekä kuningas että pappi, nimittäin tämä Melkisedek. Hän tuli, kukaan ei tiedä mistä hän tuli. Hänellä ei ollut isää, hänellä ei ollut äitiä. Hänen syntymäpäivästään ei kukaan tiennyt, eikä hänen kuolinpäivästään. Hän kerran vaan tuli ja ilmestyi. Hän oli pappi. Ja juutalaiset tiesivät, että Melkisedek oli todellakin sekä pappi että kuningas. Ja nyt tässä sanotaan, että Kristuksen pappeus perustui tähän järjestykseen. Ja tähän järjestykseen se perustuu muuten meidänkin pappeus. Muistakaa tämä aina. Minä olen tätä maininnut, kuinka kerran tuli erässä kokouksessa tuolla eräällä paikkakunnalla erässä suuressa tuvassa, kun oli pidetty kokous, niin maalaisi isäntä minun luokseni ja sanoi, että olettako te pappi? Minä sanoin, mitäs tarkoitatte sillä sanalla? Niin minä tarkoitan, että oletteko te käynyt teologisen virkunnan ja lukeneet papiksi ja oletteko te vihitty papiksi ja niin edespäin. Minä sanoin, että ikävä kyllä, minä olen kyllä joskus kulkenut yliopiston ohi, mutta en ole koskaan käynyt sisällä. Että minulla ei ole kyllä sitä pappeutta. No milläs perusteella te sitten olette pappihan kysynyt? Minä sanoin, minä olen sen Melkisedekin järjestyksen perusteella. Hän meni ihan hiljaiseksi, no mikä se semmoinen? Minä sanoin, no se on se sama, millä Jeesuskin oli pappi. Juu. Ja jokainen Jumalan lapsi Uudessa liitossa on Melkisedekin järjestyksen perusteella pappi, kunnia Jumalalle. Mutta ei vaan pappeus, vaan kuninkuus myöskin perustui, ja se perustui Juudan sukukuntaan, sillä Juudan suvusta lähti taas kuninkuus. Ja kun katsomme vielä muutaman kohdan, avataan Jesajan 11 ja 2. 1 ja 2. Jesajan 11 ja sen ensimmäinen ja toinen jae. Mutta Iisain kannosta puhkeaa virki ja Vesaa versoo hänen juuristansa ja hänen päällänsä lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Tässä jälleen profetta näki tuon saman, minkä täällä luimme äsken, että hän on Daavidin juurivesa. Tiedämme varmaan jokainen, kun kaadetaan puu ja siitä jää kanto jäljelle, että joskus tapahtuu sellainen ihme, että siitä kannosta puhkeaa vesa tai virvi. Se siitä kuolleesta kannosta, joka on jo kaadettuna ja poistettuna käytännöstä, niin siitä voi puhjeta tällainen vesa. Siis uusi elämä voi puhjeta tällaisesta kuolleesta kannosta. Ja ystävät, kuolleen ihmiskunnan synteihinsä, rikoksiinsä kuolleen ihmiskunnan kannosta puhkesi vesa ja puhkesi virvi, puhkesi uusi elämä, kunnia olkoon hänen suurelle nimelleen. Ja sen takia hän on Daavidin juurivesa. Daavid ei ollut se, vaan hän oli vain aivan kuin kanto, mutta siitä kannosta puhkesi tämä ihana vesa ja ihana virvi. Otetaan vasta profeetta Jeremian 23, jakeet 5 ja 8. Jeremian 23. Ja sieltä näemme jälleen saman ajatuksen, josta tässä olemme jo lukeneet. Otamme sieltä jakeista 5. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä herätän Daavidille vanhurskaan vesa. Hän on hallitseva kuninkaana ja menestyvä. Hän on tekevä oikeuden ja vanhurskauden maassa. Hänen päivinänsä, olkaa tarkkaan, tämä on nyt profeetta Jesajan, noin vähän yli 700 vuotta, Jeremian, yli 700 vuotta sitten ennustettiin, kun Kristus syntyi. Hänen päivinänsä pelastetaan Juuda ja Israel asuu turvassa. Ja tämä on hänen nimensä, jolla häntä kutsutaan.
Herra on meidän vanhurskautemme. Sen tähden katso, päivät tulevat, sanoi Herra, jolloin ei enää sanota niin totta kuin Herra elää, joka johdatti Israelin Egyptin maasta, vaan niin totta kuin Herra elää, joka johdatti ja toi Israelin heimon jälkeläiset pohjoisesta maasta ja kaikista muista maista, joihin minä olin heidät karkoittanut, ja niin he saavat asua omassa maassansa. Tällainen profetia tuli yli 2000 vuotta sitten. Pitääkö paikkansa merkissä? Herra on todistanut tämän sanansa todeksi, ja kuka tämän sai aikaan? Tulee päivä, sanoo Herra, jolloin minä herätän Daavidin vanhurskaan Vesa. Siis uusi virpe, uusi Vesa, joka Daavidin kannosta puhkeaa, niin täällä on kirjoitettu. Vielä otamme Sakarian kirjasta 6. luvun. Ja sieltä, tämä on hyvin mielenkiintoista, mitä nyt luemme. 6. luvusta ja jakeesta 12 alkaen. Ja sano hänelle näin. Näin sanoo Herra Sebaot, katso, mies nimeltä Vesa, omalta pohjaltansa hän on kasvava ja hän on rakentava Herran temppeli. Herran temppeli hän on rakentava ja valtasuuruutta hän on kantava ja hän on istuva ja hallitseva valtaistuimellansa. Hän on oleva pappi valtaistuimellansa ja rauhan neuvon valitseva niitten molempien välillä. Ja kruunu on oleva muistona Herran temppelissä, Helemistä ja Tobiasta ja Jedasta ja Sevanan pojasta suosiollisuudesta. Ja kaukana asuvaiset tulevat ja rakentavat Herran temppelin. Ja te tulette tietämään, että Herra Sebaot on lähettänyt minun teidän tykönne. Näin on tapahtuva, jos te hartaasti kuulette Herran teidän Jumalanne äänen. Jotkut ovat väittäneet, että Herra Jeesus ei voi tulla, koska mukaan Antikristus ilmestyy ja asettuu temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ja he ovat sitä mieltä, että ensin täytyy rakentaa juutalaisten temppeli Jerusalem. Minä pyydän kuitenkin sinun tarkistamaan tätä käsitystä ja kantaasi, sillä minä en ole löytänyt sellaista kantaa ja näkemystä. Aivan yhtä hyvin minä sanoisin, kun on kysymys temppelistä, kun on kysymys pyhästä paikasta, josta sanotaan, että tämä on pyhässä paikassa tämä hävityksen kauhistus, niin se tarkoittaa koko Jerusalemia. Sitä yleensä käytetään nimitystä pyhä paikka. Ja nyt kun on kysymyksessä temppelin rakentaminen, niin sen rakentajana sanotaan tässä selvästi, kuka on hän, joka kutsutaan nimeltä Vesa. Ajatelkaa, hän on se Daavidin juuri Vesa. Ja hän on rakentava. Milloinka? Silloin kun hän tulee alas maan päälle omiensa ja pyhiensä kanssa, jolloin juutalaiset pelastuvat jo koko joukkona. Silloin kun pakana kansat tuntevat, että Herra on sittenkin elävä Jumala ja Herra on kuningasten kuningas ja Herran Herra. Ja ajatelkaa, tänä päivänä kaikki pakanat ja kansat yleensä ovat kääntyneet juutalaisia vastaan, mutta muistakaa, kerran kääntyy lehti näin päin. Kaikki pakanat tulevat rakentamaan juutalaisille temppelin. Ja ne ihmettelivät, että no mistä tämä käännös, sillä Jumala asuu, kaukana asuvaiset tulevat ja rakentavat Herran temppelin. Ne tulevat kuule ja rakentavat, minkä tähden? Niiden myötätunto. Katsotko ihmisten myötätunto, se on sitten merkillistä. Se voidaan saada propagandalla noin päin ja näin päin. Muista täältä viimeisen sodan aikana, saksalaiset oli ensin meidän auttajiamme, niin pitää ainakin olla ja kanssa taistelijoita. Mutta sitten kun lehti kääntyi toisinpäin, niistä tulikin vihollisia.
Ja sitten piti propagandaa ruveta tekemään vihollisia niistä. Samoista, joista oli koko monta vuotta lyötynä, että saksalaiset, ne on meidän ystäviämme ja ne on meidän auttajiamme. Ja propaganda oli tällaista. Ja sitten yhtäkkiä, kun hävittiin, niin täytyikin kääntää lehti toisinpäin. Ja no sehän menee, kun tervetuloa puhumaan, propaganda vaan on. Niin kyllä ihmiset aina syö kaiken. Ja nyt tulee olemaan vielä sellainenkin aika, että pakanat tulevat kaukaisista maista, tulevat rakentamaan juutalaisille temppeliä. Kyllä se on ihana aika. Joo, nyt ei ole vielä ihana aika, nyt on vielä ahdistuksen aika. Ja vielä tulee suuren koettelemuksen, mutta näin tulee. Ja kuka on sen aikaan saaja? Halleluja. Daavidin juurille sanoi. Jeesus Kristus, hän on se, joka saa kaiken tämän aikaa. Muistakaamme. Tämä ihmeellinen profetia tulee todella kirjaimisesti toteutumaan. Otetaan sitten vielä edes Uuden liiton puolelta apostolien tekojen 13. Aikamme tässä kiirii, mutta otetaan näitä muutamia raamatun paikkoja vielä tähän. Apostolien tekojen 13. luku jakeesta 21 jakeeseen 23. Siellä me luemme seuraavat sanat. Ja sitten he anoivat kuningasta, ja Jumala antoi heille Saulin Kiisin pojan, miehen Benjamin sukukunnasta, 40 vuodeksi. Mutta hän pani hänet viralta ja herätti heille kuninkaaksi Daavidin, josta hän myös todisti ja sanoi, minä olen löytänyt Daavidin Iisaan pojan sydämeni mukaisen miehen, joka on tekevä kaikessa minun tahtoni. Ja sitten, tämän jälkeläisistä on Jumala lupauksensa mukaan antanut tulla Jeesuksen Israelille vapahtajaksi. Tämän jälkeläisistä, kenen? Daavidin jälkeläisistä. Ja roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa Pauli sanoi vielä näin. Otamme tämän vielä tähän yhteyteen. Paavali, Jeesuksen Kristuksen palvelija, kutsuttu apostoli, erotettu julistamaan Jumalan evankeliumia, jonka Jumala on edeltä luvannut profeettansa kautta pyhissä kirjoituksissa, hänen pojastansa, joka lihan puolesta on syntynyt Daavidin siemenestä. Ja pyhyyden hengen puolesta kuolleista nousemisen kautta asetettu Jumalan pojaksi voimassa Jeesuksesta Kristuksesta meidän Herrastamme. Kunnia Jumalalle. Siis lihan puolesta hän on Daavidin siemenestä. Hän on Daavidin sukukunnasta. Juuden sukukunnassa. Mutta hengen puolesta, mistä hän on hengen puolesta? Hän on hengen pyyden puolesta asetettu Jumalan pojaksi voimassa Jeesuksesta Kristuksesta meidän Herrastamme. Tässä nyt nähdään siis, kuinka profeetallinen sana kirjaimesi tässäkin toteutui. Että Jeesuksen täytyy syntyä Daavidin siemenestä, Daavidin suvusta, taikka Juudan sukukunnasta, josta Daavid oli. Ja hänestä profeetat olivat jo ennustaneet vuosisatoja ennen. Ja kun nyt kerrotaan täällä meille, kun Johannes katseli ja itki siellä, niin hänelle sanottiin, älä itke, sillä jaloteura Juudan sukukunnasta Daavidin juurivesa on voittanut. Huomaa, minkä tähden sanotaan, että hän oli jaloteura Juudan sukukunnasta Daavidin juurivesa. Minkä tähden häntä nimitetään tässä voittajan yhteydessä. Sen tähden se ei olisi ollut mikään voitto, jos Jeesus olisi Jumalan poikana tullut ja murskanut perkeleen ja käärmeen pään ja voittanut. Hänellä olisi ollut siihen kaikki valta ja mahti. Ja Jumala olisi voinut jo aikaisemmin tehdä.
mutta mihin sinä ja minä olisimme joutuneet, jotka olemme lihasta syntyneet. Sen takia hänen täytyy tulla lihaan. Hänen täytyy tulla lihasta osalliseksi. Ja nyt hän tuli osalliseksi Juudan sukukunnasta, hän Daavidin siemenestä. Ja tässä olemuksessaan, kunnia olkoon Jumalalle, hän tuli ja murskasi sielunkielisen saatanan voimat ja vallat, sillä näin oli Jumala säätänyt, että lihassa olisi tehty synti, lihassa se täytyy sovittaa. Lihassa oli tapahtunut lankeemus, lihassa täytyy saada voitto, ja ei ollut ketään muuta taivaassa eikä maan päällä kuin Johannes katseli, joka olisi ollut arvollinen, alamaane 7 sinettiä, mutta silloin sanottiin, Daavidin juurivesa, Juudan jalopeura, hän on arvollinen. Kunnia olkoon Jumala. Ja millä perusteella hän oli arvollinen? Huomatkaa millä perusteella. Luetaan vielä kerran. Palataan siihen nyt siihen 5. lukuun. Tässähän sanottiin nimenomaan, kun ne 24 vanhinta ja 4 olentoa heittäytyvät. Ne sanovat, sinä olet arvollinen ottamaan kirjan avaamaan sen sinetit, sillä sinä olet tullut teurastetuksi ja olet verelläsi ostanut ihmiset kaikista sukukunnista, kielistä, kansoista ja kansan heimoista. Kunnia Jumala. Huomaatko nyt, ystävä, millä perusteella tämä Daavidin siemen, tämä Juudan jalopeura, oli arvollinen. Ei hän ollut Jumalan poikana arvollinen, vaan teurastettuna Jumalan karitsana. Hän verellään osti. Kunnia olkoon hänen työnsä nimellä. Otetaan ilmestyskirjan 1. luku. Sitten menemme vähän eteenpäin. Mielenkiintoisempaa, mutta kyllä tämäkin on ihan alkea. 1. luku ja 5. jae. Ilmestyskirjan 1:5. Jeesukselta, Kristukselta, uskolliselta todistajalta, häneltä, joka on kuolleiden esikoinen ja maan kuningasten hallitsija, hänelle, joka meitä rakastaa ja on päästänyt meidät synneistämme verellänsä. Verellänsä päästänyt. Ei hän olisi millään muulla voinut päästää meitä, meidän synneistämme, mutta verellään hän päästi meidät, kunnia Jumalalle. Ja ei olisi mitenkään voinut tehdä tällaista, ellei hän tullut Daavidin siemenestä, ellei hän tullut lihaan, ellei hän todella tullut teurastetuksi, mutta verellään hän on päästänyt meidät synneistämme. Ja kuuntelpas vielä, mitä Johannekselle sanottiin saman luvun ilmestyskirjan 1:7-18. 17 ja 18. Ja kun minä näin hänet kaaduin, minä kuollen hänen jalkojensa juureen ja hän pani oikean kätensä minun päälleni ja sanoi, älä pelkää. Minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Minä elän. Minä olin kuollut. Katso, minä elän aina. Ja iankaikkisesti, ja minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Halleluja. Hän ei olisi milloinkaan Jumalan poikana, Jumalana ollut mennä tuonelaan ottamaan saatanalta avaimia. Mutta nythän Daavidin siemenenä, Juudan jalopeurana, hän meni kunnia Jumalalle. Kyllähän Raamattu sanoi, että saatana käytti niin kuin kiljua jalopeura ympäri, mutta siinä on tuo sana niin kuin. Muista, se ei ole jalopeura. Se ei ole leijona, vaikka se kiljuu samalla tavalla. Vaikka se pitää samanlaista myrinä ja ääntä ja uhkailee ja pelottelee. Ja kyllä minä ymmärrän, että me pelkäämme, kun se alkaa kiljua. Mutta muista vielä kerran, että niiden nahkojen sisällä, missä saatana kiljuu, niin siellä on vaan sieluviollinen, joka on jo voitettu. Se on, hänet on jo voitettu. Ja sen tähden Herra Jeesus sanoi, että minä elän. Ja minä olin kuollut, mutta minä elän aina ja iankaikkisesti. Ja minulla on kuoleman ja tuonelan avain. Kun nyt vielä pysähdymme tuon sanaan,
Katso, Jaloperän juuren sukukunnasta Daavidin juuri me saamme voittanut. Me haluaisimme nyt pysähtyä katselemaan, mitä hän on voittanut. Mitkä oli ne aseet, jotka Herra Jeesus riistui saatanalle? Sillä Kolossalaiskirjeen toisessa luvussa te luette. Kolossalaiskirjeen toisessa luvussa jakeessa 15 luette näin. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta, asetti heidän julkisen häpeän alaiseksi ja sai heistä hänen kauttaan voiton riemun. Mitkä aseet tämä jalopeura Juudan sukukunnasta, tämän Daavidin juurivesa, mitkä aseet hän riisui hallituksilta ja valloilta? Minä sanon, saatanalla oli silloin vielä kolme valtavaa asetta. Kolme valtavaa asetta, jolla se hallitsi ja hallitsee ihmiskuntaa. Ensimmäinen on synti. Toinen on sairaus. Ja kolmas on kuolema. Nämä on mahtavia voimia ja mahtavia aseita. Mutta nyt me luimme, että hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta. Ja jos avaatte Romalaiskirjeen 8. luvun, ja sieltä ensimmäisen ja toisen jakeen, niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niillä, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Siis on tullut joku, joka on vapauttanut sinut synnin laista. Kuolemanlaista. Mikä oli se, joka vapautti? Millä tavalla hän vapautti? Sallikaa minun vielä kerran käyttää tuota esikuvaa. Olette varmaan olleet ja nähneet tuolla seutuvan lentokentällä noita valtavia jättiläiskoneita, noita suihkukoneita. Ne painavat valtavat tonnimäärät. En tiedä, kuinka paljon tuollainen kone painaa. Ja joka tapauksessa, ne kun on siellä kentällä, niin ne on niin kiinteästi, että jos se koitettaisiin sanotaan ihmisvoimalla tai jollain muulla voimalla saada lentämään, että mitenhän siinä kävi. Siinä saisi olla monta työntäjää varmaan. Tuolla kun nykyaikana autot venäjällä talvilla pakkasella, niin niitä vedetään ja niitä työnnetään ja ja siellä saa olla paljon ja ei tahdo millään saada liikkeelle. Niin sä vois arvata, miten voitais kuvitellakaan tuollainen hirmuinen jättiläinen saadaan ilmaan. Ja se nousee vielä niin valtavan korkealle, että 10 000 metrin korkeudella. Mikä sen tekee? Tiede sanoo, että on olemassa painolaki ja maan vetovoima. Ne ovat sellaisia lakia, jotka pitävät koneen, niin kuin sinut ja minutkin, hyvin tanakasti vaan tässä maassa, eikö niin? Joo. Aika tanakasti vaan näytätte istumaan. Mikä se paljon teet istumaan niin tanakasti? Se on olemassa tuo laki. Painolaki. Se painaa vaan. Toisia vielä enemmän ja toisia vähemmän. Joo. Mutta sitten tuohon jättiläiseen yhtäkkiä alkaa siellä jotain kuulumaan ja jotain käymään. Ja se nytkähtelee ja yhtäkkiä näkee, kun se lähtee ne kiitoradan päähän ja sitten se lähtee ja se nousee. Sinne tuli toinen laki sinne sisään, sen koneen sisään. Hyvä. Ja se toinen laki vapautti sen painolaista ja maanvetovoimista ja se nousee tuonne korkeaan. Käsitätkö nyt, mitä tarkoittaa
että Kristuksen Jeesuksessa elämäksi tekevä hengenlaki on vapauttanut meidän synninlaista. Joo. Monet ajattelevat, että sitä pitää koittaa raahata ja koittaa ponnistella, että kun pääsisi. Niin kuin aikoinaan tuolla Konnunsuolla, kun oli vankilassa, meni Yrkon kanssa saarnaamassa, niin siellä kerrottiin, että oli hyvin muutama päivä aikaisemmin pari vankia koittanut karata ja ne olivat sinne suolle lähteneet. Siellähän ne sitten saatiin kiinni, mutta toinen on niin sisukas mies, että eipä antautunutkaan vähän. Meni vaan sinne suoni, niin kunnes smukkosi oikein syvältä, yötä myötä. Ja vielä oli niin hyvä luontomiehellä, että vieläkin yrittiä, kun sai toisen kätensä ylös, niin toinen paino. Ja kun sai tämän veivattua, niin tämä oli taas. Ja aina sen sijaan, että olisi noussut, niin aina vaan meni syvemmin. Mutta sitten heitettiin narunpätkä ja puukapula. Ja ei meinaa poika ensin tarttua, mutta kun oli on niin, että ei ollut enää muuta kuin kuolema heistä, niin nöyrinä vaan tarttu kapulaa ja temmastiin se sieltä pois. Kuule tällaisia poikia ja tyttöjä, niin ne on jotka, minä mitään pelastista tarvitsen, joo, minä pääsen vapaaksi ja minä saan tämän käteni ylös, jo, mutta toinen meni alas, eikö niin? Ja kun sä tämän kätesi ylös, niin taas toinen tarttu. Ja aina menit vaan syvemmälle, vaikka luulitkin, että sinusta tulee oikein reilu ja hyvä mies. Niin aina vaan totesit, että oli laki, joka painoi sinua. Mutta nyt kun sinä otat vastaan Kristuksen Jeesuksen, niin sinun tulee uusi eläväksi tekevä hengen laki tänne, minnekä tänne nahkojen sisään, tänne sisälle. Halleluja. Ja se alkaa siellä tekemään valtavaa työtä ja se vapauttaa sinut synniä kuolemalaiset. Kunnia Jumalalle. Halleluja. Kuka tämän sai aikaan? Kristus Jeesus. Kunnia Jumalalle. Kun hän tuli, niin hän voitti synnin ja hän todella vapautti ihmisen synninvallasta. Ja Jeesus, joka syntiä tekee, on synninorja, mutta joka poika tekee vapaaksi, niin hän on todella vapaa. Kunnia hänen suurelle ja pyhälle nimelle, että hän on todella riisunut saatanalta tämän aseen, jolla se on hallinnut ja hallitsee tänä päivänä ihmisiä. Mutta kuka ottaa vastaan tämän uuden lain tänne sisimpäänsä ja uuden hengen, niin se saa tuntea, että se henki nostaa. Halleluja. Ei tarvitse enää. Mä muistan, kun minä monet hengapuhjat tultiin maailman tanssisalilahteelle, mutta sen jälkeen, kun minä kulin tanssisalioihin, niin ei kuule mielikään tehnyt. Mikä takia? Täällä oli toinen laki, minä olin säälillä ajattelin sitä. Kiitos Herra. Eikö ole tosiasia, että Kristuksen Jeesus oleva elämäntekevä hengenlaki on vapauttanut meidät synnilaiset. Sen teki Kristus murskaamalla saatanan vallan tällä alueella. Toinen, missä hän voitti, ja se oli sairaus. Apostolien tekojen 10.38 me luemme seuraavat sanat. Te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voinut Jeesuksen nasarettilaisen. Hänet, joka vaelsi ympäri, teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssaan. Ja profeetta sanoi, että hän kantoi meidän sairautemme ja meidän kipumme ristin puulla. Se on jo ennakkona, kun sinä olet jo mahdollisuudessa saada ennakkoa jo, sillä hän on jo kärsinyt myöskin meidän sairauksiemme ja meidän kipujemme ja tuskimme takia Golgatan ristillä. Ja Jumala antoi ja voiteli oikein hänet, antoi hänelle vallan kaikkien sairauksien ylitse, olkoon hänen pyhän nimensä ylitse. Mutta se ei vaan koske ainoastaan tätä ajallista elämäämme, vaan hän kerran vapauttaa meidät tästä ruumista, jossa nämä sairauden kaikki pesäkkeet ovat mahdollisia. Ja saamme pukeutua kerran uuteen olemukseen. Millä perusteella? Sillä, että Kristus riisui saatanalta tämän aseen. Halleluja. Ja hän on voimallinen asettamaan kerran seurakunnan eteensä. Ja sanotaan, alennustilassa olevan ruumimme on muuttuvainen kirkastetun ruumiinsa kaltaiseksi. Millä perusteella? Sillä, että hän riisui aseet hallituksella valloilta ja sai voiton riemun. Ja hänellä oli oikeus tehdä uusi ja hän
tekee uutta kunniaa, olkoon Jumala. Mutta nyt jo saadaan maistaa, eikö niin? Ennakkoa jo. Halleluja. Saadaan jo maistaa, että tulevan maailman voimat tulevat tähän ruumiiseen ja sairauden voimat tähtävät meidän ruumistamme ja saamme kokea ihmeellistä voimaa, joka parantaa myöskin meidän ruumiimmekin. Herra Jeesus on voittanut. Kriisilu aseet hallituksesta valloin. Kyllä minä olen monta kertaa tätä mieltä, että kyllä saatana painaa meitä niskan päälle ja sanoo, että oot sairas. Joo. Mieltä oot sairas. Minusta on hyvä, kun sanoo, että en oo sairas. En oo sairas. Sano, joo, Jeesuksen nimestä minä en ole sairas. Joo, joo, mutta etkö tunne? Kuule, vastusta perkele. Hän pakenee. Älä sinä aina voi, että onkohan missä syöpä. Voi voi, onkohan missä syöpä. Kyllä missä taitaa olla syöpä. Joo, onkohan missä syöpä. Minä olen aina sanonut, että syöpää minä en varmasti kuole koskaan. Sen takia, että minä en usko, enkä ota vastaan. Minä sanon, että saatana, sinä saat olla aivan varma, että syöpää sinulla ei ole oikeus asettaa minun ruumiiseni. Sillä Kristus on vapauttanut minut myöskin sairauden voimista ja halloista. Kunnia olkoon hänen päälle myös. Halleluja. Minä en kerska itsestäni, vaan Herrastani. Sillä minä tiedän, että hän on riisunut sen hallitusta valoa. Mutta erikoisesti minua kiinnostaa tämä kolmas asia. Ja se on kuolema. Kuolema. Otetaanpa ensimmäinen korinttolaiskirje 15 ja luetaan sieltä jakeet 54. Ensimmäinen korinttolaiskirje 15 luku jakeesta 54 aina 6-7 asti. Mutta kun tämä katoavainen pukeutuu katoamattomuuteen ja tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen, niin silloin toteutuu se sana, joka on kirjoitettu kuolemon nienti ja voittoon saa. Kuolema, missä on sinun voittosi? Kuolema, missä on sinun otasi? Kuoleman ota on synti ja synnyvoiman laki, mutta kiitos olkoon Jumala, joka antaa meidän voiton meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja 26. jäi samassa luvussa sanotaan, vihollisista viimeisenä kukistetaan kuolema. Kuolema on asia, joka koskee meitä jokaista. Emme kukaan voi välttää tätä viimeistä vihollista. Ja kuitenkin sanotaan, että kuolema, missä on otasi, missä on sinun voittosi kuolema. Ajatella Kristus kuolemansa kautta kukisti sen, jolla on kuolema vallassaan, se on perkeleen. Ja vapautti ne, jotka olivat joutuneet kuolemanvelosta koko elämänsä orjuuden alaiseksi. Jeesus sanoi, että minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Hän otti avaimet käteensä. Kun ajattelemme tänä päivänä kuolemaa, voitettua kuolemaa, ja kuoleman voitettua, niin minä erikoisesti pyytäisin muistuttaa teitä esimerkiksi Jeesuksen omia sanoja, kun hän sanoi Johanneksen evankeliumin 11. luvussa, siellä Martan ja Marian kodissa, hän sanoi jakeessa 25:6 näin. Minä olen myös nousemus ja elämä, joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskoko sen? Niin, anteeksi, Jeesus sen kyllä kysyi, mutta minäkin. Joo. Ei yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Halleluja. No miten se on mahdollista? Joku sanoo, että kuolee hänen uskovaista. Ei ne kuole. Ei ne kuole. Mutta nyt sinä voit ihanaa. Kuolehan. Minä olen uskoa se aveessa. Kuolihan ne. Ei ne kuole. Muistan nyt vielä kerran. Ei ne kuole. Katsopas ensimmäisestä marttyyristä, esimerkiksi Stevanuksesta. Kuoliko se? Avustuneen tekojen 7. luku siitä kertoo meille. Katsotaanpa, miten hänelle kävi.
Täällä sanotaan viimeisessä jakeessa, 7. luku. Hän laskeutui polville ja huusi suurella äänellä, Herra, älä lue hänet syyksi tätä syntiä. Ja sen sanottua hän nukkui. Eihän kuollut, hän nukkui. Joo. Ei hänelläkin ollut hevehtynyä, koska kivisateet ja isot kivet oli päähän kolisseet ja siihen hän nukkui. Mutta ei sillä väliä ollut, miten hän nukkui tähän ruumiinsa kanssa. Sillä minä arvaan, että hän heräsi. Halleluja, ihanassa olotilassa. Halleluja. Siellä Herra sanoi, että oli minun uskominen hallinen. Tervetuloa. Hän vaan nukaa. Eikö ole ihmeellistä, että Jeesus sanoi Martalle ja Marille, että joka uskoo minuun, niin hän elää, vaikka olisi kuollut. Eikä hän ikinä kuollut. Ja nyt täällä Stefanus sanoo, että hän nukkui pois. Ei hän kuollut. Otetaan vielä yksi Raamatun paikka. Sieltä 1. Tessalonikkalaiskirje ja 5. luku ja 14. jae. 13. jae. Mitä siihen on kirjoitettu? Mutta me emme tarvitse pitää teitä tietämättöminä sitä, kun on pois nukkuneiden. Että te murehtisi, niin kuin ne, joilla ei ole toimia. Siis, pois nukkuneista puhutaan täällä. Ja sitten ensinnä sanotaan, että todellakin ne, jotka ovat Kristuksessa nukkuneet, ne temmataan ensin. Ne otetaan ensin. Ja sitten ne, jotka ovat täällä ajassa, sillä hetkellä elossa. Kuolema siis ei ole enää todellakaan kuolema Jumalan lapsen kohdalla. Se ei ole siinä mielessä vihollinen, vaan se on mieluummin sanottuna, vaan se, joka siirtää meidät toiseen olotilaan. Minä olen elämäni aikana seisonut, niin kuin sanon, satojen puolivuotiaiden ääressä. Minä olen nähnyt monen lähtevän tästä ajasta. Ja minä voin vakuuttaa, kallis tulija, on turvallista nähdä, kun Jumalan lapsi lähtee tästä ajasta. Hän voi todellakin sanoa, niin kuin eräs nuori tyttö sanoi isälle ja äidille, äiti, äläkä itkekö. Kun minä painan nyt tämän silmäni kiinni, niin minä en avaa niitä ennen kuin Jeesuksen luona. Ja sen jälkeen hän nukkui pois. Kuule, kuolema ei ole silloin enää kaameata, hirmusta, pelottavaa, vihollinen, vaan kuolema on vain se, joka purkaa tämän savimajan, tämän maallisen majan ja tämä sisäinen perhonen pääsee kuule siihen ihanaan olotilaan, jonka Jumala on valmistunut niille, jotka hän rakastaa. Älä pelkää kuolemaa silloin, kun olet Kristuksen oma. Minä kuuntelin eräänä iltana radiossa, minä ajattelin, kyllä ne kaikki pääsee radionkin puhumaan. Joku haastateltiin ja kysyttiin, mitä hän sanoi kuolemasta. Ei kukaan tiedä kuolemasta mitään, kun ei kukaan ole siitä tullut. Mä tein, voi hyvä ihminen, vai on tullut? Kyllä sieltä on tulluna. Ja ennen kaikkea meidän Herramme Jeesus on tullut ja hän on kertonut, minkälaista on siellä. Mutta minäkin tiedän monia, jotka ovat jo kuolleet. Veli Paavo Mäkikin erään moottoripyörän onnettomuuden seurauksena, hän kuoli. Todistettavasti hän sanoi, minä näin itse selvästi oman ruumiini, minä näin morsiamille nykyisen vaimonsa ja vanhemmansa tuli itki hänen ruumiinsa ääressä. Ja hän näki, kun hänet siirrettiin ja hän kuuli valtavan ihanaa laulua. Mutta ihmeellistä kyllä, hän vielä palautettiin takaisin ja sanottiin, sinulla on vielä tehtävä tällä maan päällä. Ystävät, Jumalan lapsen siirtyminen pois, se on nukkumista vain. Se on ihanaa kotiin muuttamista. Minkä perusteella? Sillä, että Kristus mursi kuoleman ja otti saatanalta availet, halleluja. Joo. Ei siinä mitään väliä, vaikka minkälainen, missä huoneessa on kuva tiedä, että ystävällä on avaimet, joka voi avata ovelle, mutta tämä pois. Joo.
Ja kuolema on tällainen huone, mutta Herra Jeesus tulee rettokreppas pois sieltä. Joo, mulla avain. Tässä on hätäväs. Minun koti. Näin Jumala todellakin on Kristuksen, Daavidin juurivesan, jalopeurajuuren sukukunnasta. Hän on voittanut synnin, sairauden ja kuoleman. Ja hän teki kaiken tämän Daavidin juurivesana, Juudan jalopeurana. Ja sen tähden tämä onkin niin turvallista tämä pelastus, kun minä ajattelen, että saa olla niin varmoissa käsissä. Aikoinaan minä muistan, että olin tuolla Raamattukoulussa Saalemin seurakunnassa täällä Helsingissä. Ja siellä oli sellainen marttyyrihistorian kirjoittaja Jalmari Kauppala, joka piti Raamatun tuntia tästä jalopeurasta. Se jäi minun iäksi mieleen, joka sanoi, että kun jalopeura pistää kämmenensä lihapalan tai saaliin päälle, niin sitä ei voi mennä ottamaan pois. Se on kerta kaikkiaan siellä. Ympäri voi kiertää, mutta älä mene repimään. Silloin kun Jeesus Kristus on laskenut kätensä meidän päällemme, Jeesus sanoi itse, ei kukaan voi ryöstää heitä minun kädessä. Ei kukaan. Halleluja. Ei kukaan voi ryöstää meitä hänen käsistään. Ajatelkaa, hän on jalopeura, Juudan sukukuntaa, saalinta noussut. Kuka uskaltaa häntä häiritä? Ei kukaan, ei kukaan. Hän on voittanut. Oi, kun minä olen onnellinen renkänä. Jälleen, kun minä sain kuulla tähän voittajien puolueeseen ja tietää, että kun tämä maa ja tämä sekasotku ja tämä konkurssi on maailman menossa, sillä minusta tuntuu ihan tyhmällä järjellänikin jo ajatella, niin tietysti viisaat ymmärtää sen paljon paremmin, että eihän tästä voi tulla mitään muuta kuin suuri konkurssi. Kun kaikki nousee ja kaikki menee, eri menee sekaisin ja kaikki menee sekaisin ja hinnat menee sekaisin ja inflaatio tekee työtä ja No enkä vaan miten vaan, mitäs me näissä murehtimme? Velihan luki täällä, että älkää murehtimme. Kun meillä on parempaa Herra luonut, että me irrottautuisimme tästä ajallisesta ja kiinnittäisimme mielemme siihen, mikä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Ja jalopeurajuuren sukukunnasta hän on voittanut ja hän on voittaja. Ja kukaan ei voi ryöstää meitä hänen kädestään. Kunnia hänen nimelleen. Oi, minä iloitsen hänen rinnan, kun älä itke, älä mene. Älä rakas veli ja sisko vapise ajatellessa tulevaisuutta, vaan kiitä Herraa ja sano, että kunnia Jumalalle, että todellakin minulla on tällainen pelastaja, joka on voittaja. Aamen.